taas kaikki se X-Video täällä. Tässä videossa me maistellaan erilaisia Halloween herkkuja. Siis pitäisikö ekana, kun ei makea mahan täydeltä, niin tällaisia Halloween sipsejä maistetaan nyt. Tämmösiä oikea Halloween sipsi. Veikä siis suolattu. Onko tässä jotain muuta makuopissa suolaa? En mä tiedä. Tää on Halloween sipsi, joten mä ostan näin sitten. Ja näissä varmaan jotain Halloweenia on. Tuossa on ainakin ihan perussuolasipsiä, joita nyt maistetaan. Aika maattomia. Eihän ne ollut mitenkään Halloween herkku. Mutta seuraavaksi voitaisiin mennä Halloween aiheisiin, irtokarkkeihin. Ei nää sille itse asiassa ole sille niinku Halloween. Mutta täällä on kaikkia pääkalloja, niin pääkallothan kuuluu vähän silleen Halloweeniin. Semmoista niistä tällaisia. Niin, eli siis nämä sipsit oli sanoisin 2,5/5, aika mauttomia. Seuraavaksi nämä pääkallat. Niin kaikki tietää kyllä, miltä nämä maistuu. No, maistetaan silti. Mä on 5/5. Tykkään. Seuraava tuote. No niin, seuraavana tuotteena voisi olla tämmönen noitapili. Mä valitsin tän sen takia, kun tää on niinku noita. Niin noidathan kuuluu Halloweeniin myöskin. Niin maistetaan nyt näitä. Maistuu ihan tavalliselta. 3/5. Seuraava tuote. Niin katsotaan täällä on vielä yksi tuote. Sitten se on tällainen. Mä en sittenkään tiedä miksi mä valitsin tän, kun ei tää edes ole niin Halloween, mutta no maistetaan silti. Hyi. Tää ei ole hyvä. 1/5 hyvin. Nyt seuraavaksi Halloween kuulat. Niin kun mä oon kuullut puhuja siitä, että ne ois kuulemma saman makuisia. Maistetaan ekana näitä silmät auki ja sitten niin. Ja sitten katsotaan maistuuko ne mun mielestä erilaiselta vai samalta. Mennessä aikaisen eteen aukassa. Nyt mä rupean aukaisemaan tätä. No niin, tässä ne on. Ja sitten vielä lisää pitää avata. Ei kun tälleen ne. Tässä ne on. Mä en oo ennen vielä maistanut näitä, mutta nyt maistetaan sitten. Ekana tämmönen oranssi kautta keltainen. Onko hyvä? Mutta itse asiassa ihan ok. Tää maistuu semmoselta. Niin tässä on siitä kolapulloita. No, kaikki sanoo, että tää maistuu appelsiinilta, no ei maistu. Tää keltainen oli 4/5. Ja sitten musta. Mitäs musta maistuu? Nää maistuu erilaiselta.
Mut sitten testataan sokkona. Otetaan tästä vaikka tälleen näin. Mä pidän vaikka 2 puolikasta. Ja sitten mä sekoitan nämä. Nyt mä sekoitan nämä. Antaa ja siimet kiinni. Noniin. Nyt vähän sekoitetaan näitä. Eiku hetkonen. Noniin. Nyt mulla on suu auki, mutta mä en näe mitään. Noniin. Mikäs makuinen tää on? Tää on musta. Sitten tommonen. Sitten tää on oranssi. Missä ne on? Tässä on yksi. Tääkin on oranssi. Entäs tää? Tää on musta. Pitää. Siis mä luin tätä oranssiksi ja tätä mustaksi. Tää ihmettä. Nyt kun näissä pitäisi sekoittaa, kun tässä on appelsiinikolaa. Näetkö? No en varmaan näettekö ne, mutta toi on appelsiinikolaa, niin kai näillä sitten on samanmakuisia. Ja musta oli mun mielestä 3,5/5, ei niin hyvin. Seuraava tuote. Noniin. Ehkä tämmönen olisi tämmönen kirpeitä pääkalloja. Näitä onkin useampi eri näky. Näitä ei nyt aukee. No. Täytkö sit kun mä saan tää. Nyt tää on auki. Mitäs nää maistuu? Täällä on vihreä, punainen, sitten keltainen. Mitäs tää on jokaista makua? Ekana vaikka vihreä. Että tää on kirpeä. Tää on kirpeä. Hetkonen, jos tää video saa 5 tykkäystä, niin mä teen saman, mutta jouluherkuilla. Ja jos saatte nähdä jouluherkkujen maistuvan videon, niin tykätkää videosta. Ja tilatkaa kanavaa. Niin saatte karkin. Mutta joo. Ja sitten toi keltainen oli mun mielestä niinku vihreä siis. Ehkä tää oli niinku 2,5/5. Tää on niinku silleen, että niin. Että tää on vaikea purra ja tää on niinku tosi kirpeä. Tää on silleen niinku hyvän makuinen, mutta sitten tää keltainen. Se on vielä kirpeämpi. On kirpeä. On kirpeä.
Ai mun kieli, mun kieli, mun kieli, mun kieltä sattuu, on niin kirpeä. Ai ai ai. Ei itse näissä kestää, tää. Ne tietän ei oo niin hyvä, tää on 2/5. Auttakaa siinä kun mä syön tän loppuun. No niin, seuraavaksi punainen. Eikä se on niin kirpeä. Eiku. Rupee tuntumaan. Että tää on kirpeä. Mun kieli. Ottakaa mun kieltä. Niin kirpeä. Tää punainen on näistä kirpein. Kirpein, mutta parhain niitä on noin 3/5. Mutta kohta mä syön taas tän loppuun. Seuraava tuote. Noniin. Sitten viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, tämmönen samoja, mutta salmiakin makuisia. Ne on varmaan supersuolaisia. Joten, no niin, nyt maistetaan. No, on ihan pirun suolainen. Että tää on... Että tää on niin... Ei tässä ole hyvää makuinen, kun tää on niin suolainen. Kyllä mä normaalisti tykkään salmiakista, mutta tää on liian suolainen salmiakki. Joo, no tää oli... Ei ollut hyvä, kun tää on liian suolainen. No tästä mä sanoisin vaikka... Päiväksi mä sanoisin vaikka... 2,5. Joo, 2,5. Ja tässä oli nämä kaikki tuotteet. Eli siis näitä, sitten virtakarkkeja, Halloween kuulia ja Halloween sipsejä. Ja otetaan vielä yksi sipsi. Siis tää karkki oli paljon suolaisempi kuin nämä sipsit, vaikka näiden sipsien pitäisi just olla suolaisia. Ne on paljon suolaisempia. Nää ei edes maistu millekään. No, tiedätte, kun on niitä jotain sipsejä, ne ei maistu yhtään millekään. Ne on sellaisia. Joo. Joo. Eikö tää video alkaisi olemaan tosiaan tässä. Joten tykkää video, tilaa kanava, että me saadaan jouluksi 50 tilaajaa. Ja hetkonen, tänä vuonna tulee muuten joulukalenteri. Ja käy katsomassa mun sortteja, niin sieltä saatte lisätietoa tästä joulukalenterista. Niin. Elikkä siis, joo. Joo, elikkä siis, tilaa kanava, tykkää videosta. Ja sä tykkäät ja tilaat, niin sä saat hyvää onnea viikoksi. Ja sit sä saat karkin heti kun sä tilaat mun kanavan. Mä lupaan. Koita vaikka itekin. Jotenka, joo. Ja jos te haluatte nähdä 0,5 tunnin videon jouluna,
tai kautta joulukuun aikana, niin tilatkaa nämä tykkään videosta ja se olisi moikka moi!